koira kalastaa. Tuulinen on sää. Mutta ahven sieltä tulee. Luokseni vaan. Oi syksyinen ahven sää. Sä ahven sairaa syöt. Eipä ole kovin iso kuha, mutta kuhaa kuitenkin. Mikäs sille maistu? Pienenti saira maistu. Aika tuulinen keli on, mutta tässä on ihan kotirannassa tuossa joessa. Joessa ja tämäkin on tämä sikaari jo sen verran herkkä vapaa, että siinä ei pikku tuulipussi haetta tuossa siimossa. Sieltä tullaan kyllä ahven nyt. Väristää sen verran. Eikä ole paha ahve ollenkaan. Sieltä tullaa seuraava potilas. On hyvän kokoista ahventa. Sieltähän tuli taas möllykkä. Siinä on ahven tuossa. Kahtokkepa niin. Musta saira ja siinä on pikkusia vain tuollaisia kultaisia pilikkuja. Pikkusta kultaista kimaletta vähän. Siellä tiellä niin. Elikkä tummassa veessä. Musta viehe kultaisilla hilleillä, niin siihen nyt kalaa ottaa. Sieltä tullaan tuos ahve. Tuos on 5-senttinen saira musta. Musta 5-senttinen saira on edelleen. Sieltä! Olipa komia tärppi. Hyvin tärähti. Sieltähän tuli seuraava mötyyskä. Semmonen möllykkä. Napporehan sieltä tullaan. Ja mikäs väri meillä on? Meillä on taas musta saira tiellä. Ja nyt vetää syvälle nimittäin. Tosi syvälle imassa kuljettu. Napporre kuule musta saira. Se on tosi ja muuten ihan musta, mutta muutama
kultainen hile on siinä kyleessä. Siellä tuossa mustasaira edelleen. Mustasaira on, se on oikeastaan äkkiseltä niin kuin uskos, että tuumasakkaan, että vees, että se on, mutta se on. Siinä on taas mustalla sairalla. Mustalla sairalla. Ja tässä vaiheessa on vaihettava sitten. Hakannut jo tuommoista, ei koukku pysy kunnolla tuossa. Ruvennut tuommoisia halakkelimia tulemaan, ei kun vaan laitetaan uusi musta tilalle. Siinä tuossa mustalla. Black Sairalla. Oho. Sieltä tuli taas ihan hyvän kokoinen. Abore. Mustalla värillä männä vieläkin. Sieltä tuos. Mulla vene vaan liikkuu tässä virrassa. Virran mukana pikkuhiljaa. Minä tässä pyörin tätä aluetta ja sieltä vaan. Mustasaira niittä. Apporre. Sieltä. Oi, ai, ai, ai. On ihan kelepo ahven tämäkin. Jokohan myös siitä otettaessa vuokalla. Sieltä tulee. Mä oon nyt pari päivää tämä musta väri ollut. Niin. Ja nyt kun tämä jakso tullut ulos, niin eletään maanantaita ja sunnuntaina aloin tätä ahvenia niin kuin hikaamaan tässä keräämään materiaalia. Niin. Kahden päivän aikana nyt tässä töiden jälkeen on nyt tänään töiden jälkeen. Sitten vaihdettiin, niin välillä niillä otettiin taas pintupäin liitsi. Vihreä tuommoinen pintupäin liitsi. Rakellaan sitä. Siellä tullut liitsi. Ja sen niin imas, niin hän tuosta näkyy pikkusen tuo pieä. Pieä, kun pitäisi koko helahojon suu. Sieltä tuossa tullut liitsi. Aha! Nytpä muuttuu ihmiset sitten kalalaji. Nyt tuli kuha nimittäin. Elikkä liitsi. Niin kuin edellisenkin kerran, niin minä yllätin, kun se otti siihen. Onhan minä tosin noilla foorveillä saanut noita kuhia, mutta se ottaa liitsin ihan samalla lailla. Että niinhän sillä spintupäipaketin takana lukko, että kuha, ahve, sitten niitä jalokaloja, että ihan kuhat ja ahvenet hoettuu liitsillä kyllä. Joo, se oli tämänkertainen jakso. Suoraan kalasta tänne, kahden päivän ahvenjikailut oli ja liitsillä ja viisenttisellä sairalla ja musta hevonen Black Horse oli tällä kertaa musta kulta saira. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmia ensi jaksossa palauttaa asiaa uusin kuja ja katsotaan mitä tullut. Ikinä ei voi. Mennään jakso kerrallaan fiiliksen mukaan. Mutta
Kiitos kun katsoit videoja. Näin kuin etumerkki. OneYear.fi Spin Tube Mikado.